No niin, eli seuraavaksi meillä on sitten tietenkin finaali. Solo battle finaali. Ja kutsutaan lavalle tietenkin molemmat! Nolla ja Twin! Make some noise! Oliko meillä yksi vaan, joka muisti nimet? Tehdään tällainen. Kun mä sanon nolla, te huudatte Twin! Nolla! Nolla! Kun mä sanon Twin, te huudatte nolla! Twin! Twin! Hyvä, nyt me muistetaan. Yeah! Haluatteko sä heittää kolikkoa vai KPS? Otetaan kolikkoa. No niin, onko se sitten sieltä niin, klaavaa vai vaan? Klaavaa vaan, aina vaan klaavaa. Klaava se oli. Elikkä kumpis aloittaa? Hän voi aloittaa, sieltä tuli kohteliaasti. Mahtavaa, kun tiedät, mentäisi jonnekin jenkkeihin, niin sellainen niin kuin you go down! You go down! Tuli semmoinen, mutta täällä. Hän voi aloittaa, ole hyvä. Kyllä. Mahtavaa. Nöyrä suomalainen. Käy vielä tarkistamassa, että onko jotain koodeja. Yeah, good. I think you sound great. Yeah. Perfect. All right, ollaanko me valmiita? Ja sit kuulkaas. Nyt on pakko tehdä sillä niin, että siellä on paljon porukkaa seisomassa, niin tulkaa vaan mahdollisimman, älkää menkö tuomaroiden eteen, mutta tulkaa sillä lailla kuitenkin, tossa on vähän sivussa, jos saatte vähän sillä lailla saada semmoista tiivistä, ja mä tiedän ehkä tonnekin sillä että me saadaan oikein sillä lailla, että me kuullaan ja nähdään, ja sitten tää on finaali. Siis tässä on tapahtunut nyt sillä lailla, että meillä ratkee kuka beatboxaamisen Suomen mestari 24. Tätä ei ole tapahtunut 13 vuoteen. Siis tää tapahtuu niinku... Ja kaikkein hulluinta on se, että on livestream Swiss Beatboxia, eli koko maailma saa tietää tästä näin. Elikkä ei pieniä panoksia, mutta näin me mennään. Joten nyt me testataan ekana, että kuinka paljon tuomareissa lähtee ääni, ja sen jälkeen me tsekataan, että teissä lähtee niinku 1000 kertaa kovempi ääni. Tuomari, ootteko se valmiit? Nice. Mitä, haluatko uuden, Jere? Okei, no niin, tuomarit, ootteko se valmiita? Yleisö, are you ready? Let's get this party started. Ja sit lähtee 3, 2, 1, beatbox! Babylon, tease my perp, hemp, tease my perp. Babylon, tease my perp, hemp, tease my perp. Babylon, tease my perp, hemp, tease my perp. Tiginana, maybe nahi. Thanks. Babylon. Aika!
Aika! Let's go! Se on hyvä, että meillä on täällä jo 1-0, koska tässä kisassa voi olla vaan 1-1. One more time. Take a hike, mate. Aika! Let's get it! 0. Joo, tässä oli nyt tämmönen pieni väärinkäsitys. Mun nimi on 0 sen takia, koska mä oon hävinnyt 0 kertaa. Pidä mielessä. Tykkäät siihen? Aika! Twin, 0, Twin! Oh my goodness, siinä se oli! Beatboxin Suomen mestaruus 24 finaali! Se on käyty! Annetaan iso raikuva aplodin, make some noise, nyt vaan niin paljon ääntä kuin ikinä lähtee! Nää piti äsken niin paljon ääntä, nyt teidän vuoro! Let's go! Historiaa on tehty! Kiitoksia! Huhu! Vielä kerran, niin jäätävää meteli! 0, Dwin! Make some noise! You guys also. Ja palkintoseremonia hetken kuluttua, joten tuomarit saa pikkasen aikaa, miettimisaikaa. Voitte mennä sinne niin jännittämään. Dwin ja 0. Saadaanko eteen tähän näin? Ja iskunappaa käsistä kiinni. Näin, tää katsot ensimmäiset Suomestaruudet ikuisiin aikoihin, niin, niin täytyy muistella vähän, että miten tää homma oikein menee. Mutta koko aika tässä kehitytään. Ollaanko me valmiit kuulemaan? Vuoden 2024 beatboxaamisen Suomen mestari on
Make some noise! 0! Historia on tehty! Beatboxin vuonna 2024 Suomen mestari 0. Jätkä pääsee edustamaan Saksaa, Suomea. Siinä on iso taakka. Dwin, onneksi olkoon kakkossijasta.